edes valaisekoon. Nyt huomisenkin haluan kyllä siedä, kun saavutan sun luokseni vain tiedän. Ja sydän kyllä kertoo sydämelle, se oikea mies sinulle tuo. Niin kauan, kunnes liekit nuolevat kattoa ja liekit ovat, arvoisa yleisö, selvästi nähtävissä. Tämän jälkeen, kun vuodetilan ovi suljetaan hapen puutteeseen, kun se palo kuluttaa tilassa olevan hapen. Näin menetellen esimerkiksi kehittyy ja miten paloa luetaan. Eli toisin sanoen osataan tarkkailla syntyneitä palo- ja savukaasuja. Toiseksi, lisäilman saannitus. Näin pitää tehdä. Sulkea ovet ja ikkunat. Joo. Kyllä. Kyllä. Ja nyt palo jää odotustilaan. Palokunnan on parempi toimia. Tuo hyökkäys saadaan sellaiseksi, että se 13 vuodetta ei aivan tuhoudu. No. Siellä oli jo varmaankin yli 500 astetta tuolla ylhäällä. Ja nyt hyökkäyspari. Ja siellä ei. Palas oli sammunut. Lieskahtaa. Joo. Se kohta lieskahtaa uudelleen. Joo. Ja nyt se palaa uudestaan. Ja nyt miehet hyökkäävät sinne painilmalaitteiden kanssa. Ja letkuu. Joo. Ja nyt näette tuosta, kun letku heiluu, sinne pitää pieniä. Ja ikkuna avattiin ja suihkulla ajetaan vettä ulos. Tai myöskin näitä liekkejä veden mukana. Ja sitten tila tuuletetaan. Joo. Noin paljon tulee savua sieltä veden mukana, niin kuin näette. Tuon suihkun mukana suihku imee ikkunasta. Ja huonetilan lämpötila laskee ja leimahdusta ei tapahdu enää uudelleen. Tuosta hyvin näemme, kuinka sen suihkun mukana tuli savua ulos. Eli kyseessä oli tämä huonetilan tuulettaminen.